niin, tässä on näpy. Minä olen Ulla. Mulla on tämmönen kaviokoukku tässä. Me näytetään näpyn kanssa teille, että miten hevoselta puhdistetaan kaviot ennen kuin sen kanssa lähdetään ratsastamaan. Ne putsataan tällä kaviokoukulla. Me näytetään. No niin, hevonen on opetettu sillä lailla, että kun sen jalkaa pitkin liuuttaa kättä ja täältä vähän auttaa, niin se nostaa kavion tällä lailla. Ja sitten sitä kavioa pystyy tästä tällä kaviokoukulla putsaamaan. Tällä kaviokoukulla kaivetaan täältä kaviosta nämä liat pois. Täällä voi olla hiekkaa ja mutaa ja kaikenlaista, riippuu missä se hevonen on ollut. Mutta sitten tässä kavion keskellä on tällainen, näettekö tällaisen kolmion, niin se on hevosen säde. Niin sitä sädettä ei saa tällä kaviokoukulla pistellä eikä ronkkia, vaan tästä ympäriltä. Noin, ton näköinen se kavio on, kun se on puhdas. Ja sitten kun kavio on putsattu, niin sitten varovasti varotaan, ettei se mene omalle varpaalle. Lasketaan hevosen jalka varovasti siihen maahan. Ja kaikki 4 kaviota putsataan ja sitten hevosta kehutaan oikein kovasti, kun hän oli hieno. Annetaanko sulle ihan yksi nami, kun se oli elokuvatähti? Ole hyvä. Noin. Noniin, sitten kun kaviot on putsattu, niin sitten me laitetaan näpylle suojat jalkoihin. Tässä on etusuojat. Nämä suojaa hevosen jänteitä. Ja sitten ne auttaa, että jos toinen kavio osuu jalkaan, niin ei tule mitään haavoja. Tämä laitetaan tänne jalkaan. Liuutetaan paikalleen ja laitetaan tarrat kiinni. Ja samalla lailla laitetaan tänne toiselle puolelle. Liuutetaan tuolta jalkaa pitkin. Ja aina tänne ulkopuolelle tulee nämä tarrat. Ja tarrat laitetaan kiinni. Sitten laitetaan tällaiset pienemmät, näitä sanotaan hivutussuojiksi. Nyt on vähän likainen tuosta jalkaa, jos pitänyt harjata. Tänne tää suoja tulee tänne jalan sisäpuolelle. Ja tarrat kiinni. Ja sama toiselle puolelle.